No niin, tuu kyytiin mennä. No kävely tästä, niin mä kävelen, että se vähän lämpi. Tere. Helppo nakki valkoiselle miehelle. No niin, ratsaille perkele. Otan kuvaa tässä matkalla. Ei ole lonkeroita, ei pitää. Tänne kuvaa vaan. Tuu kyytiin jo. Vähän jarruja. Joo. Ja mentiin. Aina saata. Nyt tuli se, että on jäätä. Tää on ärsyttää. Näytäis olla noin korvat jäätyyn täällä. Vittu, tää on niin lämmin. Tuohon jos pillastot, kun ei näkään menee ukari. Hevosella U-käänne. Harvin. Kyllä voi. Kotimatkalla katsoin noita ohikiitäviä. Mennäks vasemmalle, täällä on jäätä. Onko toi jäässä toi sisäturi? Joo. Pikkusen onkin jäässä mennä. Heppa menee sinne sivulle tosta noin, katso. Heppa mennä, hiljaa mennään, kohta saadaan vetää hanapohjaan. Taakka kun tulee sulaa kohta, niin mä testaan vähän huippuja. Sitten jos vaan vetää niin hanaa kaakkoon, ja kun ollaan täällä sivussa, niin sitten tässä käy pian silleen, että me ollaan tällä saatana metallissa ojoo toi rengas tonne, niin ollaan kyljellään tää hevosen kanssa. Itulla katon nostettu. Mut tää se ite onko toi toinen puoli hei parempi? Mä menen. Joo. Vielä enemmän vaan vasen. Joku oikein. Jumalata oikeet ja vasemmat sekaisin. Vähän sun on pitää kiinni. Tässä kato hykkyy selälleen, mä en ole entä. Se tää hykkytyksiä antaa. Tässä on selkänoja. Tässä on kauhukahva ja vituuttari kun mä nojaan näihin. Kauhukahva, no kuvaa samalla ja kauhukahvasta pidät kiinni. Lämpö sä jäällä vielä? Onks se jäällä? Minä tiedän. Tää jää, ei tässä enää jäätä toinen. Kato kun mennään tasaisella tappavaa kyytiä, noin otetaan huiput. No sehän sanoi, että kävelit, että voi. Pystyy alamäki, niin tää on vittu se. Se on 60 sieltä tulee sitä jäätä sit. Yhkitetään vauhtia. Tää on saatana 80. Tässä kärrissä tuntuu vauhtia. Tässä on heitä jäätä monta. Oi helvetti. Kohta loppuu kuvaaminen on sen verran nähtävillä. Mulla on kumihanskot. Ne on ihan märät. Ei ne lämpöiset ne on. Mulla on yhdenkään ohjastus nyt. Paha paikka. Mä näen noin kumihanskot täältä kun... Tossa on toinen. Kuvaa vaan tonne loppuun matse. Mä en pysy ohjaa ja lapsuun sun toinen. Hyvin paskaviota vieressä. Täytyy ravihevosen saa kuntokohdille. Katsotaan jäädä täkkiä. Mä en näe tuon hevosen takana niin lelee perse saatana. Tulee tiukka oikein sitten muuta heppa. Ei oo kyllä meikäläiset juttu. Siis silleen... Tulee siihen jumalan, sä saat mennä ei tuus hevosmies. Sä saat mennä, kato mä näytän kyllä hevosmieheltä, hei. Sähän nyt saatana tää on hevosta tietysti, sä sitä myös taluta. Eihän mä että tää se ei toikaan Valtteri tule, mutta kato hevosesta kieltä. Liian haupaalle, se Meetburgia tulee veikkiin. Tää on nyt tasainen tappua, mä annan vähän nyt viisi. Joo. On tässä. Just kun mä yritän pistää perkele. Vähän jäistä, mutta meillä on piikkinen katalla.